nyt on idiootti? Helvetin hullu! Ossi Puolakka tässä ei. Pihlajakadulla on sattunut vakava onnettomuus. Jalankulkija jäänyt auton alle. Auton kuljettaja ja jalankulkija ovat tajuttomina. Kuulet sä? Non sono le mie. Mitä täällä on tapahtunut? Riku ajoi autoa ja se yritti väistää, mutta Ulla jäi alle. Mitä? Ajako Riku mun äidin päälle kännissä? Riku on leikkauksessa. Entä Ulla? Ei ne meille kerro mitään, kun me ei olla lähiomaisia. Sun jalat on just kipsattu. Onks te poikki? On. Onks joku hätänä? Paula on kärrynyt huumeiden salakuljetuksesta. Roomassa.